Euroopan sydämessä, historian kulmassa, jota leimasivat julmuus ja kuolema, sijaitsee paikka, jonka nimi yksin herättää kylmiä väreitä, Auschwitz. Tämän leirin lohkoissa ja parakeissa avautui järjestelmällinen kauhu, joka oli suunniteltu tuhoamaan paitsi ruumiit, myös sielut. Ehkä hirvittävin näistä oli lohko 10, joka oli tunnettu lääketieteellisten kokeiden käytöstä. Lohko 10 oli tiilirakennus, jossa natsilääkärit, mukaan lukien Josef Mengele, Karl Klauberg ja Horst Schumann, suorittivat kauheita kokeita vangeilla, keskittyen pääasiassa sterilointiin, lisääntymistutkimuksiin ja muihin brutaaleihin lääketieteellisiin toimenpiteisiin. Kokeisiin valitut vangit olivat enimmäkseen naisia, vaikka myös miehiä käytettiin. Lohko 10 huoneet olivat ylikansoitettuja ja olosuhteet olivat ankarat. Ruoka, hygienia ja lääkintäapu olivat puutteellisia. Vangit pidettiin lohkossa tiukassa valvonnassa ilman tietoa siitä, mitä heille tapahtuisi. He elivät jatkuvassa pelossa siitä, mitä seuraava päivä toisi tullessaan. Yksi lohko 10 pääasiallisista lääkäreistä oli tohtori Karl Klauberg. Hän oli pakkomielteinen etsiessään halpaa ja tehokasta tapaa steriloida naisia. Hänen tavoitteenaan oli kehittää menetelmä, jota voitaisiin käyttää miljooniin juutalaisnaisiin estääkseen heitä saamasta lapsia. Klaubergin kokeet sisälsivät syövyttävien aineiden ruiskuttamista naisten lisääntymiselimiin. Näiden aineiden tarkoituksena oli tukkia munanjohtimet, tehden raskaaksi tulemisen mahdottomaksi. Injektiot olivat äärimmäisen kivuliaita ja aiheuttivat usein vakavia vaurioita. Monet naiset kärsivät hirvittävistä infektioista, sisäisistä verenvuodoista ja sietämättömästä kivusta. Jotkut kuolivat näiden kokeiden seurauksena. Ne, jotka selviytyivät, jäivät usein hedelmättömiksi ja pitkäaikaisiin terveysongelmiin. Toinen lääkäri, joka työskenteli lohkossa 10, oli tohtori Horst Schumann. Hänkin työskenteli sterilointiohjelman parissa, mutta keskittyi säteilyn käyttöön miesten ja naisten sterilointiin. Schumann altisti vankien lisääntymiselimet suurille säteilymäärille. Näiden kokeiden tarkoituksena oli löytää nopea ja helppo tapa steriloida suuria ihmisryhmiä ilman, että he tiesivät, mitä tapahtui. Schumannin menetelmät olivat julmia ja epäinhimillisiä. Vangit kärsivät suuresti näistä toimenpiteistä, koska säteily aiheutti usein vakavia sivuvaikutuksia, kuten palovammoja, haavaumia ja vakavia infektioita. Ehkä pahamaineisin kaikista lohko 10 lääkäreistä oli tohtori Josef Mengele, joka tunnettiin kiinnostuksestaan kaksosiin. Mengelen kokeet kaksosilla olivat osa hänen yritystään paljastaa perinnöllisyyden salaisuudet. Hän uskoi, että tutkimalla kaksosia hän voisi löytää tapoja lisätä arjalaisen väestön määrää. Hänen kokeensa olivat sekä brutaaleja että pseudotieteellisiä. Hän ruiskutti toiseen kaksoseen erilaisia aineita, mukaan lukien kemikaaleja ja taudin aiheuttajia, tarkkaillakseen vaikutuksia molemmissa. Mengele suoritti myös verensiirtoja kaksosten välillä ja altisti heidät tarpeettomille leikkauksille, kuten elinten poistamisille ilman anestesiaa. Yksi Mengelen kokeiden kauhistuttavimmista puolista oli se, kuinka hän tappoi kaksoset, kun oli saanut havainnot päätökseen. Hän määräsi usein heidät tapettaviksi tappavalla injektiolla voidakseen suorittaa ruumiinavauksia. Tämä antoi hänelle mahdollisuuden vertailla kaksosten kehoja kuolemassa, etsiessään kokeiden aiheuttamia eroja. Mengelen kiinnostus silmien väriin johti kokeisiin, joissa hän ruiskutti kemikaaleja vankien silmiin yrittäessään muuttaa niiden värin siniseksi. Nämä kokeet eivät ainoastaan olleet kivuliaita, vaan aiheuttivat myös pysyviä vaurioita ja sokeutta. Mengele osallistui myös sterilointikokeisiin, samankaltaisiin kuin tohtori Karl Klaubergin, mutta lähestyi niitä eri näkökulmasta. Häntä kiinnosti erityisesti tapojen löytäminen estämään lisääntyminen niiden ihmisten keskuudessa, jotka natsihallinto katsoi ei-toivotuiksi, kuten juutalaiset, romanit ja muut. Mengele teki myös kokeita raskaana olevilla naisilla.
suorittaen kammottavia leikkauksia, jotka usein johtivat sekä äidin että syntymättömän lapsen kuolemaan. Hänen täydellinen välinpitämättömyytensä ihmiselämää kohtaan ja halunsa aiheuttaa käsittämätöntä kärsimystä tekivät hänestä yhden Auschwitzin pelätyimmistä henkilöistä. Mengelen laboratorion ilmapiiri oli kauhun täyttämä. Mengele tunnettiin arvaamattomasta käytöksestään. Joskus hän oli hurmaava ja ystävällinen koekohteilleen, vain kääntyäkseen seuraavassa hetkessä määräämään heidän teloittamisensa. Mengelen kokeilla ei ollut mitään tieteellistä arvoa, eikä niitä tehty minkäänlaisten eettisten periaatteiden mukaisesti. Hänen toimintansa olivat kieroutuneen ideologian ja halun edistää natsien rotupuhtausagendaa ajamia. Hänen aiheuttamansa kärsimys oli suunnaton, ja selviytyneiden arvet olivat sekä fyysisiä että psyykkisiä. Monet niistä, jotka selvisivät Mengelen kokeista, kantoivat traumaa mukanaan koko elämänsä ajan. Kaikki lohko 10 lääkärit pitivät tarkkoja kirjaa kokeistaan. Näihin kirjauksiin sisältyivät muistiinpanot toimenpiteistä, vankien reaktioista ja lopputuloksista. Vangit riistettiin täysin ihmisarvostaan, sillä heihin viitattiin usein numeroilla nimien sijaan. Kirjaukset osoittavat, että kokeet suoritettiin kylmällä, kliinisellä tarkkuudella, ilman huolta niiden aiheuttamasta kärsimyksestä. Lohko 11. Toivottomuuden ja kuoleman horjumaton linnake lohkon 10 vieressä sijaitsi lohko 11, joka tunnettiin myös nimellä kuoleman lohko. Se oli kauhun paikka, jossa vankeja kidutettiin ja teloitettiin. Lohko oli ympäröity sähköistettyllä piikkilangalla ja SS-miesten vartioima. Se koostui useista huoneista ja selleistä, jotka oli suunniteltu eri kidutusmuotoja varten. Yksi osastoista oli leirin poliittinen osasto, joka vastasi kuulusteluista ja rangaistuksista. SS käytti kuulusteluissa erilaisia kidutusmenetelmiä saadakseen vangeilta tietoa tai tunnustuksia. Yleisin menetelmä oli pahoinpitely. Vankeja ruoskittiin tai lyötiin raskailla esineillä, kunnes he vuotivat verta tai menettivät tajuntansa. Jotkut vangit altistettiin sähköshokeille tai heidän kynsiään revittiin irti. Kuulustelujen tarkoituksena ei ollut pelkästään tiedon saaminen, vaan myös vangin mielen murtaminen ja pelon kylväminen muihin. Lohko 11 pidettiin myös vankeja, jotka odottivat SS:n tuomiota tai oikeudenkäyntiä. Nämä vangit säilytettiin usein ylikansoiduissa selleissä, joissa saattoi olla kymmeniä ihmisiä tilassa, joka oli tarkoitettu vain muutamalle. Ilma selleissä oli tunkkainen ja täynnä hien veren ja pelonhajua. Vangeilla ei ollut pääsyä kunnolliseen hygieniaan, ja solut olivat täynnä rottia ja muita tuholaisia. Taudit levisivät, ja monet vangit kuolivat sairauksiin ennen kuin heidät ehdittiin teloittaa. Yksilöllisten rangaistusten lisäksi lohko 11 oli myös kollektiivisten rangaistusten näyttämö. Jos vanki yritti paeta Auschwitzista, SS valitsi satunnaisesti vankeja saman parakin sisältä rangaistavaksi lohko 11. Näitä vankeja pakotettiin seisomaan pihalla tuntikausia, joskus päiviä, ilman ruokaa tai vettä. Heitä myös usein hakattiin tai pakotettiin uuvuttaviin fyysisiin suorituksiin, kunnes he lyyhistyivät. SS käytti näitä yhteisrangaistuksia ehkäistäkseen pakenemisyrityksiä ja ylläpitääkseen tiukkaa kontrollia leirissä. Kauheimmat rangaistusmuodot sijaitsivat kuitenkin lohko 11 kellarissa. Suurin osa tämän osaston selleistä oli niin pieniä, että niissä tuskin pystyi istumaan tai makaamaan. Vankeja pidettiin näissä selleissä päiviä tai jopa viikkoja kidutuksen muotona. Ahtaan tilan lisäksi olosuhteet olivat muutenkin hirvittävät. Ilmanvaihto oli olematonta, ja ruokaa tai vettä annettiin vain vähän tai ei ollenkaan, mikä johti monien vankien kuolemaan nälkään, janoon tai tukehtumiseen. Yksi pahamaineisimmista rangaistusmuodoista lohko 11 oli seisomaselli. Tämä selli oli vain muutaman neliömetrin kokoinen, juuri sen verran tilaa, että ihminen mahtui seisomaan. Vankeja suljettiin näihin selleihin joskus jopa 4 kerrallaan, ja heitä pakotettiin seisomaan päiväkausia ilman mahdollisuutta istua tai maata. Seisomasellit oli suunniteltu aiheuttamaan äärimmäistä epämukavuutta ja kipua.
Näissä selleissä vangit kärsivät vakavista lihaskrampeista ja muista fyysisistä ongelmista, kunnes he menettivät tajuntansa. Oli myös nälkäselli, jossa vankeja pidettiin ilman ruokaa tai vettä, kunnes he kuolivat. Nälkäsellejä käytettiin rangaistuksena niille, joiden katsottiin tehneen vakavia rikkomuksia SS-näkökulmasta. Se oli hidas ja tuskallinen kuolema, ja monet vangit pelkäsivät nälkäsellejä enemmän kuin mitään muuta rangaistusta leirillä. Lohko 11 toimi myös teloituspaikkana. Vangit, jotka oli tuomittu kuolemaan ampumalla, tuotiin pahamaineiselle mustalle seinälle, joka sijaitsi lohkojen 10 ja 11 välissä olevassa pihassa. Siellä heidät asetettiin riviin ja ammuttiin teloitusryhmän toimesta. Teloituksen jälkeen ruumiit poltettiin todisteiden hävittämiseksi. Auschwitzin vangeille musta seinä oli pelon symboli. Kaiken kaikkiaan lohko 11 oli paikka, jossa SS saattoi käyttää valtaansa ja julmuuttaan ilman rajoja. Lohko 11 tapahtuneet kauhut olivat päivittäinen muistutus kaikille Auschwitzin vangeille leirielämän brutaalista todellisuudesta. Pelko joutua lohko 19 leijui jatkuvasti vankien yllä kuin synkkä pilvi. Ne, jotka lähetettiin lohko 19, tiesivät, ettei heidän ollut todennäköistä selvitä hengissä tästä kärsimyksen ja kuoleman paikasta. Lohko 12, eristyksen ja pelon karanteenilohko seuraavana, oli lohko 12 karanteenilohko. Tätä lohkoa käytettiin uusien vankien eristämiseen heidän saapuessaan leirille, tarkoituksena estää tautien leviäminen leirin sisällä. Kun vangit saapuivat Auschwitziin, heidän terveydentilansa oli usein heikko. Monet olivat matkustaneet pitkiä matkoja ahtaissa ja epähygienisissä olosuhteissa. He olivat heikkoja, nälkäisiä ja alttiita sairauksille. Karanteenilohkon olosuhteet olivat erittäin ankarat. Lohko oli ylikansoitettu ja monet vangit oli ahdettu pieniin huoneisiin, joissa oli vähän ruokaa eikä lainkaan kunnollista lääkintähoitoa. Lohko oli kylmä, eikä sään vaikutuksilta ollut juuri mitään suojaa. Myös hygienia lohkossa 12 oli hirvittävä. Vankeja pidettiin likaisissa olosuhteissa, vessoja ei ollut tarpeeksi ja vedensaanti oli rajallinen. Vangeille ei sallittu säännöllistä peseytymistä, eikä heidän vaatteitaan pesty. Tämän seurauksena täit ja muut loiset olivat yleisiä. Vaikka lohkon tarkoitus oli estää tautien leviäminen, huono hygienia helpotti sairauksien leviämistä entisestään. Lohkossa 12 SS suoritti myös lääkärin tarkastuksia uusille vangeille määrittääkseen, olivatko he työkykyisiä. Ne, jotka olivat heikkoja tai sairaita, merkittiin kuolemaan ja lähetettiin kaasukammioihin tai yksinkertaisesti jätettiin kuolemaan sairauksiinsa lohkoon. Lohkon 12 vangit joutuivat myös ankaran kurin kohteeksi. SS-vartijat pahoinpitelivät tai rankaisivat vankeja usein mitättömistäkin rikkeistä. Vankeja pakotettiin seisomaan tuntikausia nimenhuudoissa, vaikka he olivat sairaita tai heikkoja. SS käytti näitä nimenhuutoja keinona hallita ja pelotella vankeja. Aika, jonka vanki vietti lohkossa 12, vaihteli. Jotkut olivat siellä vain muutaman päivän, kun taas toiset pidettiin karanteenissa viikkoja. Mitä pidempään vanki oli lohkossa, sitä todennäköisemmin hän sairastui. Tänä aikana vangeille ei annettu mitään tietoa siitä, mitä heille tapahtuisi seuraavaksi. He elivät jatkuvassa pelossa, tietämättä vietäisiinkö heidät työhön, leirin toiseen osaan vai kaasukammioon. Eristäminen ja epävarmuus olivat osa sitä psykologista kidutusta, jota vangit joutuivat kokemaan. Tämä tarkoitti, että SS käytti karanteenilohkoa paitsi tautien hallintaan myös vankien mielenhallintaan. Todellakin, lohko 12 oli kurjuuden ja epätoivon paikka. Siellä SS aloitti prosessin, jolla vankien ruumiit ja mielet murrettiin. Lohkon oli määrä suojella leiriä taudeilta, mutta se oli enemmänkin odotustila, jossa vangit jäivät kohtalonsa armoille. Yksinkertaisesti sanottuna, lohko 12 oli karu johdatus Auschwitzin kauhuihin. Lohko 24, palkinto ahkerille vangeille, saattaa tuntua hämmästyttävältä,
että Auschwitz-Iinessä oli erityiskäyttöön tarkoitettuja rakennuksia, jotka palvelivat muita tarkoituksia kuin vankien elämän kurjistamista. Yksi tällainen rakennus sisälsi kirjaston ja musiikkisalin. Kirjasto sijaitsi lohkossa 24, eikä se ollut tavallinen kirjasto. Siellä oli vain pieni kokoelma kirjoja, ja vain tietyt vangit saivat käyttää sitä. SS-upseerit valvoivat kirjastoa tarkasti, päättäen mitkä kirjat olivat saatavilla ja kuka sai lainata niitä. Kirjaston oli tarkoitus tarjota jonkinlaista henkistä helpotusta, mutta se oli rajoitettu ja valvottu. Useimmilla vangeilla ei ollut siihen pääsyä, ja ne harvat, jotka pääsivät, saivat lainata vain SS-DITAn hyväksymiä kirjoja. Kirjaston vieressä oli musiikkisali, jota käytettiin eri tarkoituksiin. Leirin orkesteri, joka koostui vangituista muusikoista, harjoitteli siellä. Nämä muusikot pakotettiin soittamaan nimenhuudoissa sekä SS-upseerien tilaisuuksissa. Musiikkisali muodosti oudon vastakohdan leirin kärsimykselle, sillä siellä soitettiin musiikkia kaiken kauhun keskellä. Syksyllä 1943 lohkon 24 toisessa kerroksessa perustettiin bordelli. Tämä bordelli tunnettiin nimellä Puff, ja se oli varattu vangeille, joita SS piti etuoikeutettuina. Nämä vangit palkittiin poletteilla ahkerasta työstään, ja he saattoivat käyttää näitä poletteja bordellissa käymiseen. Bordelli toimi tiukkojen sääntöjen alaisuudessa. Iltaisen nimenhuudon jälkeen vangit, joilla oli poletteja, saivat vierailla bordellissa. Kello soi 15 minuutin välein ilmoittain vierailun päättymisestä ja uuden alkamisesta. Huoneiden ovissa oli tarkastusluukut, joiden kautta SS-vartijat saattoivat valvoa, mitä sisällä tapahtui. On tärkeää huomata, että bordellin naiset olivat itsekin vankeja, jotka SS pakotti tähän rooliin. Heitä kohdeltiin välineinä palkita ahkeria vankeja. Kirjaston, musiikkisalin ja bordellin olemassaolo Auschwitz-Iissä korostaa elämän outoa ja kieroutunutta luonnetta leirissä. Nämä tilat oli tarkoitettu SS-upseerien palvelemiseen ja tiettyjen vankien palkitsemiseen, mutta ne ilmensivät myös natsien harjoittamaa manipulointia ja kontrollia leirin väestöä kohtaan. Vaikka nämä rakennukset tarjosivat lyhytaikaisen tauon tai palkinnon joillekin, ne olivat samalla paikkoja, joissa vankien kärsimys jatkui eri muodoissa. Auschwitz-Birkenau, tuhon ja kärsimyksen keskus. Suurin osa kompleksista kuului Auschwitz-Birkenau-leiriin. Tämä tunnettiin myös nimellä Birkenau, ja se oli todellinen kuoleman tehdas, jossa vankeja tapettiin teollisessa mittakaavassa. Leiri oli jaettu sektoreihin, joissa oli alueita miehille, naisille ja perheille. Jokainen sektori oli eristetty piikkilangalla ja lukituilla porteilla, jotta vangit eivät voineet sekoittua keskenään. Parakit, joissa vangit asuivat, olivat paikkoja, joissa elinolosuhteet olivat hirvittäviä, ruokaa oli vähän eikä kunnollista hygieniaa ollut. Leirin toiminnan keskipisteenä olivat 4 kaasukammiota, joissa satoja tuhansia ihmisiä, enimmäkseen juutalaisia, tapettiin. Birkenau oli natsien lopullisen ratkaisun pääasiallinen toteutuspaikka. BI-sektori oli yksi ensimmäisistä leirille rakennetuista sektoreista. Aluksi sitä käytettiin Auschwitz toisessa Birkenaun karanteenialueena. Kun vangit saapuivat leirille, he olivat usein heikkoja ja sairaita pitkän ja ankaran matkan jälkeen. BI-sektori oli paikka, jossa nämä uudet tulokkaat pidettiin erillään muusta leiristä. Kuten Auschwitz-Iissä, tarkoitus oli estää tautien leviäminen. Tämän sektorin olosuhteet olivat ankaria. Vangit sullottiin puisisiin parakkeihin, jotka oli alun perin suunniteltu hevostalleiksi. Parakeissa oli huono ilmanvaihto, ja vangeilla oli vain vähän pääsyä ruokaan, veteen tai saniteettiin. Ajan myötä BI-sektorin käyttötarkoitus muuttui. Leirin laajentuessa sektori muutettiin paikkaan, jossa pidettiin työkykyisiksi arvioituja vankeja. Nämä vangit valittiin saapumisen yhteydessä tapahtuneissa kuuluisissa valinnoissa. Tästä tuli naisten leiri, kun taas Bibssä asuivat työkykyisiksi katsotut miehet.
Ajan mittaan miehet siirrettiin pois BIP-sektorilta ja tyhjät parakit täytettiin naisvangeilla. Elinolosuhteet Birkenaussa olivat sietämättömät. Naiset sullottiin ylikansoitettuihin tiili- tai puuparakkeihin, jotka oli alun perin rakennettu hevostalleiksi. Näissä parakeissa ei ollut kattoa ja sateella lattiat muuttuivat mudaksi. Kesällä kuumuus oli tukahduttava ja haju sietämätön. Talvella naiset värisivät kylmästä ja kosteudesta. Parakeissa ei ollut valoja ja yöllä vain 2 ämpäriä toimivat vessoina. Kirput, täit ja rotat olivat jatkuva kiusa. Rotat hyökkäsivät heikkojen ja sairaiden kimppuun ja söivät kuolleiden ruumiita. Hygieniaolosuhteet olivat katastrofaaliset, mikä johti tautien, kuten pilkkukuumeen ja lavantaudin, nopeaan leviämiseen. Lähes kaikki naiset kärsivät vakavasta ripulista, joka vei heidän voimansa ja kuihdutti heidät usein kuolemaan asti. Kuolleita ruumiita oli kaikkialla. Vuoden 1943 alussa puhjennut pilkkukuume-epidemia tappoi puolet tämän sektorin vangeista. Pitääkseen vangit kiireisinä ja tuottavina BI-sektorin vangit määrättiin erilaisiin tehtäviin. BI-sektorin vangit joko määrättiin töihin leirin sisällä, jätettiin ilman töitä tai pidettiin karanteenissa. Sen sijaan BIB-sektorin vangit työskentelivät leirin ulkopuolella. Osa toimi hallinto- ja työvoimatoimistoissa, toiset pakettikeskuksessa tai ompelimossa. Työ oli fyysisesti raskasta ja uuvuttavaa. SS-vartijat, jotka tunnettiin äärimmäisestä julmuudestaan, valvoivat työskentelyä. He pahoinpitelivät ja rangaistivat usein vankeja tehtävien laiminlyönnistä, vaikka ne olivat mahdottomia suorittaa. Jatkuva työskentely brutaaleissa olosuhteissa yhdistettynä huonoihin elinoloihin johti korkeaan kuolleisuuteen BI-sektorin vankien keskuudessa. BI-sektori oli myös kuoleman ja kidutuksen paikka. Tohtori Horst Schumann suoritti sterilointikokeita lohkossa 30. Heinäkuussa 1944 tohtori Josef Mengele perusti 2 lohkoa BI-sektoriin perinnöllisyystutkimuksia varten. Vastasyntyneet kaksoset ja heidän äitinsä sijoitettiin lohkoon 22. Nuoret kaksoset iältään 2–16-vuotiaita sijoitettiin lohkoon 1. Tarpeetonta sanoakaan, ettei näistä lohkoista selvinnyt monta vankia hengissä. Ajan myötä BI-sektorista tuli yksi Auschwitz toisen täysimmin asutetuista osista. Tämä pakotti leirin johdon vähentämään vankien määrää valitsemalla ne, jotka sairastuivat tai heikkenivät liikaa töiden vuoksi tuhoamista varten. Heidät vietiin BI-sektorilta kaasukammioihin, joissa heidät tapettiin. Joka päivä vangit joutuivat elämään pelon kanssa. Jos he heikkenivät tai sairastuivat työn takia, se merkitsi varmaa kuolemaa. Auschwitz-Tögse, Birkenaun suurin sektori, oli B-tyli-sektori. Sen sisäänkäyntikohta oli vastaanotto- ja valinta-alue. Sinne tuotiin kaikki uudet vangit käsiteltäviksi. Alue sijaitsi lähellä rautatiekiskoja, joilla vankeja kuljettaneet junat pysähtyivät. Kun vangit saapuivat, heitä käskettiin nousemaan pois junavaunuista usein pitkän ja uuvuttavan matkan jälkeen, ja heidät alistettiin valintaprosessiin. SS-vartijat, jotka valvoivat uusien vankien saapumista, huusivat käskyjä ja käyttivät väkivaltaa pitääkseen järjestyksen yllä. Valintaprosessi oli keskeinen osa leirin toimintaa tuhoamiskeskuksena. Heti junista poistumisen jälkeen vangit jaettiin 2 jonoon, miehet yhteen, naiset ja lapset toiseen. Tämä erottelu oli valintaprosessin ensimmäinen vaihe, ja usein se merkitsi viimeistä kertaa, kun perheet näkivät toisensa. Ilmapiiri oli kaoottinen ja täynnä pelkoa, koska vangit eivät tienneet, mitä oli tapahtumassa. Valinnat suorittivat SS-upseerit, joiden mukana oli lääkintähenkilöstöä. Valinnat tehtiin nopeasti ja armottoman tehokkaasti. SS-henkilöstö teki välittömiä päätöksiä kunkin vangin fyysisen kunnon ja iän perusteella. Yksinkertaisella eleellä tai sanalla he ohjasivat vangit vasemmalle tai oikealle. Ne, jotka ohjattiin toiselle puolelle, yleensä vanhukset, sairaat lapset, raskaana olevat naiset ja äidit pienten lasten kanssa,
katsottiin työkyvyttömiksi. Heille kerrottiin usein, että heidät vietiin suihkuun rauhoittamiseksi, mutta todellisuudessa heidät lähetettiin suoraan kaasukammioihin. Monet näistä vangeista murhattiin muutaman tunnin kuluessa saapumisestaan. Työhön valitut lähetettiin toiselle puolelle, jossa heidät rekisteröitiin leirin vangeiksi. Heiltä riistettiin henkilökohtaiset tavarat, heidän hiuksensa ajeltiin ja heille annettiin vankien univormu. Vangit tatuoitiin myös numerolla käsivarteen, josta tuli heidän uusi henkilöllisyytensä. SS käytti näitä numeroita pitääkseen kirjaa vangeista, jotka nyt kuuluivat leirin työvoimaan. Ensimmäisen valinnan jälkeen työkykyisiksi katsotut vangit lähetettiin karanteeniin. Valintaprosessi oli vangille kauhistuttava kokemus. Se oli suunniteltu epäinhimillistämään heidät heti saapumishetkestä alkaen. SS teki elämää ja kuolemaa koskevia päätöksiä kylmästi ja välinpitämättömästi, kohdellen vankeja vain numeroina järjestelmässä. Koko prosessi toteutettiin brutaalilla tehokkuudella, mikä kuvasti Auschwitzin tuhoamisleirin teollista mittakaavaa. Karanteeniosion läpipäästyään vangit lähetettiin johonkin sektorin monista alasektoreista. Aluksi sektorit jaettiin sen mukaan, minkä tyyppisiä vankeja niissä pidettiin. Suurin osa miesvangeista sijoitettiin sektoreihin Bia ja Bid, kun taas muilla sektoreilla oli erityisiä tehtäviä. Yksi tällainen erityissektori oli sektori BIB, eli Theresienstadtin perheleiri, jossa Theresienstadtin getosta tuotuja juutalaisia pidettiin tilapäisesti ennen heidän teloittamistaan. Theresienstadt sijaitsi Teresinin kaupungissa saksalaismiehitetyssä Tšekkoslovakiassa ja tunnettiin mallighetona, jossa natsit yrittivät näyttää maailmalle, että juutalaisia kohdeltiin hyvin. Tämä oli kuitenkin valhe, sillä monet Theresienstadtista tulleet juutalaiset lähetettiin lopulta Auschwitziin, jossa he kohtasivat saman kauhun kuin muutkin. Theresienstadtin perheleiri perustettiin syyskuussa 1943. Pian sen jälkeen ensimmäinen 5000 juutalaisen ryhmä saapui Theresienstadtin getosta ja sijoitettiin sektoriin BIIB. Tämä leiri oli poikkeuksellinen, koska natsit sallivat vankien pitää siviilivaatteensa, pysyä perheidensä kanssa ja jopa kirjoittaa kirjeitä kotiin. Tämän tarkoituksena oli huijata ulkomaailmaa ja peittää tuhoamisleirien todellinen luonne. Vangit pakotettiin lähettämään kirjeitä, joissa heidän käskettiin kirjoittaa, että he olivat turvassa ja heitä kohdeltiin hyvin. Tämä oli osa natsien suunnitelmaa estää Punaisen Ristin ja muiden kansainvälisten järjestöjen tutkimukset siitä, mitä keskitysleireillä todellisuudessa tapahtui. Totuus oli, että Theresienstadtin perheleirin olosuhteet olivat samanlaiset kuin Birkenaun muissa osissa. Vangit elivät ylikansoitetuissa puisissa parakeissa, jotka oli alun perin rakennettu hevostalleiksi. Nämä parakit olivat kylmiä, kosteita ja täynnä ihmisten jätösten löyhkää. Vangit saivat niukasti ruokaa ja sekin oli huonolaatuista. Monet vangeista kärsivät aliravitsemuksesta, mikä teki heistä alttiimpia sairauksille. Myös Theresienstadtin perheleirin vangit pakotettiin työskentelemään pitkiä tunteja raskaassa ja uuvuttavassa työssä. Vangit elivät jatkuvan uhan alla, tietäen, että rangaistus tai kuolema saattoi kohdata milloin tahansa. Theresienstadtin perheleirin lapset olivat erityisen haavoittuvaisia. Monet sairastuivat ankarien olosuhteiden ja riittämättömän ravinnon vuoksi. Näistä vaikeuksista huolimatta lapset yrittivät säilyttää jonkinlaisen normaalin tunteen. He leikkivät ja osallistuivat jopa tilapäisiin oppitunteihin. Nämä pienet vastarinnan eleet olivat myös vanhempien vankien tapa vastustaa leirin epäinhimillisiä olosuhteita. Maaliskuussa 1944, 6 kuukauden leirissäolon jälkeen, ensimmäinen ryhmä Theresienstadtin perheleirin vankeja lähetettiin kaasukammioihin. Tällä hetkellä Punainen Risti oli saanut natsien kutsun tarkastaa Theresienstadtin getto. Viikkoja ennen heidän saapumistaan uusi juutalaisryhmä tuotiin geton alueelta Birkenaun toukokuussa 1944. Nämä uudet tulokkaat sijoitettiin samaan BIB-sektoriin.
Kuten aiempi ryhmä, he saivat olla yhdessä ennen kuolemaansa. Tämä ryhmä kohtasi kuitenkin julman kohtalonsa paljon nopeammin. Heinäkuussa 1944 jäljellä olevat vangit Theresienstadin perheleiriltä tuhottiin. SS määräsi, että kaikki oli lähetettävä kaasukammioihin, joissa heidät tapettiin. Theresienstadin perheleiri oli esimerkki natsien käyttämistä huijauskeinoista, joilla holokausti pidettiin piilossa maailman katseilta. Vaikka se vaikutti paikalta, jossa perheet voisivat pysyä yhdessä, se oli lopulta vain yksi osa Auschwitzin kuoleman koneistoa. Vangit, jotka asuivat Birkenaun B-sektorissa, kokivat samat kauhut kuin muutkin leirin osat. Myös heidän kohtalonsa oli sinetöity heidän saapuessaan. B. Romanien perheleiri, tragedian ja selviytymisen paikka. Ensimmäinen ryhmä romaneja saapui tälle sektorille helmikuussa 1943. Heidät sijoitettiin pitkiin puuparakkeihin, joiden molemmissa päissä oli savupiiput. Parakkien sisällä oli kolmikerroksisia puisia sänkyjä, joista jokaisessa nukkui yksi romaniperhe. Nämä parakit olivat mahdollisesti koko leirin ylikansoitetuimpia paikkoja. Yhdessä äärimmäisen epäpuhtaiden olosuhteiden kanssa romanien perheleiri oli otollinen maaperätaudeille, joista yleisimmät olivat lavantauti ja noma harvinainen sairaus, joka aiheutti vakavia kasvojen epämuodostumia, etenkin lapsilla ja vanhuksilla. Monet romanit näkivät perheidensä kuolevan yksi kerrallaan. Eräs leiriltä selvinnyt romaninainen kuvasi, kuinka hänen lapsensa, jotka olivat pelkkää luuta ja nahkaa, kuolivat hänen silmiensä edessä, eikä hän voinut tehdä mitään pelastaakseen heidät. Myös hänen isänsä, miehensä, veljensä ja muut sukulaisensa kuolivat leirillä. Sekä henkinen että fyysinen kärsimys oli valtavaa, ja hyvin harvat selvisivät tästä koettelemuksesta hengissä. Birkenaun romanit tuotiin leirille eri paikoista, pääasiassa Saksasta ja Itävallasta. He järjestäytyivät omien tapojensa mukaan klaaneiksi ja perheiksi. Leirin hallinto yritti ottaa käyttöön samanlaista järjestystä kuin muualla leirissä, mutta epäonnistui siinä. Huolimatta siitä, että he olivat vangittuina kuolemanleirillä ja kärsivät nälästä, sairauksista ja kurjista elinolosuhteista, romanit olivat päättäneet elää elämäänsä omalla tavallaan. He yrittivät pitää kulttuurinsa elossa soittamalla musiikkia ja järjestämällä sirkustyyppisiä esityksiä. Kuitenkaan edes heidän suuri elämänintonsa ei voinut pelastaa heitä synkältä kohtalolta. Maaliskuussa 1933 noin 1700 romania, jotka olivat liian sairaita rekisteröitäviksi, surmattiin kaasukammioissa. Toukokuussa 1935 romania, joista suurin osa sairasti lavantautia, kaasutettiin myös. Vuotta myöhemmin, toukokuussa 1944, SS suunnitteli jäljellä olevien 6000 romanin surmaamista leirissä. Toukokuun 16. päivänä he piirittivät leirin aikomuksenaan johdattaa vangit kaasukammioihin. Heitä vastassa oli kuitenkin romaneja, jotka olivat aseistautuneet veitsillä, rautaputkilla ja muilla improvisoiduilla aseilla. Yllättäen SS vetäytyi ja teloitus lykättiin. Tämä oli poikkeuksellista, koska SS käytti yleensä väkivaltaa epäröimättä kohdatessaan vastarintaa. Tässä tapauksessa he kuitenkin pidättäytyivät, mahdollisesti siksi, että romanivankien kohtalosta ei ollut vielä lopullista päätöstä. Myöhemmin samassa kuussa 1500 romania valittiin työhön ja siirrettiin pois leiriltä. Elokuussa 1944 toinen samansuuruinen ryhmä vietiin työvoimaksi ja suurin osa jäljelle jääneistä miehistä, naisista ja lapsista kaasutettiin. Tähän mennessä Birkenaun romanien perheleiri oli lähes tyhjentynyt. Arvioiden mukaan yhteensä 6432 romania murhattiin Auschwitzissa joko kaasukammioissa tai muilla tavoilla. Monet kuolivat myös leirin hirvittäviin olosuhteisiin. Romanien kohtalo Birkenaussa teki heistä toiseksi pahiten kohdellun ryhmän juutalaisten jälkeen.
He joutuivat kokemaan joitakin holokaustin pahimmista kauhuista, mutta heidän kärsimyksensä jäi suurelta osin tunnustamatta ja heidän tarinansa useimmiten kertomatta. Kaasukammiot. Joukkotuhon mekaaninen sydän Auschwitz-Birkenaun tuhoamisleirin eri sektoreissa vangit sijoitettiin eri alueille, mutta kaikilla oli yksi yhteinen piirre, elinolosuhteet, jotka eivät soveltuneet ihmisille. Toinen yhteinen asia kaikille vangeille oli se, että näistä kauheista paikoista heillä oli sama lopullinen päämäärä, kaasukammiot. Birkenaun ensimmäiset kaasukammiot olivat pieniä maalaistaloja, jotka SS muutti surmaamiskeskuksiksi. Näitä kutsuttiin pieneksi punaiseksi taloksi ja pieneksi valkoiseksi taloksi. Rakennukset valittiin niiden sijainnin vuoksi, sillä ne sijaitsivat kaukana pääleiristä, jotta teloitukset voitiin pitää salassa. Vangit tuotiin näihin taloihin, heille kerrottiin heidän menevän suihkuun ja sitten heidät kaasutettiin. Käytetty kaasu oli nimeltään Zyklon B, myrkky, jota alun perin käytettiin tuholaisten torjuntaan. Se oli erittäin tehokas keino tappaa suuria määriä ihmisiä, sillä kaasu levisi nopeasti ja tappoi kaikki sisällä olevat muutamassa minuutissa. Kuitenkin kun Birkenaun vankimäärä kasvoi, natsit ymmärsivät tarvitsevansa suurempia kaasukammioita. He alkoivat rakentaa 4 suurta kaasukammiota ja krematoriota leirille. Nämä uudet tilat suunniteltiin tappamaan tuhansia ihmisiä kerralla. Jokainen kaasukammio oli yhteydessä krematorioon, jossa ruumiit poltettiin. Uudet kaasukammiot rakennettiin näyttämään suihkutiloilta, jotta uhrit saatiin petettyä. Vangit johdatettiin kaasukammioihin, joissa heitä kehotettiin riisuutumaan ja ripustamaan vaatteensa koukkuihin. Heille sanottiin usein, että heidän tulisi muistaa, mihin he vaatteensa laittoivat, koska he tarvitsisivat ne suihkun jälkeen. Tämä oli valhe, jonka tarkoituksena oli rauhoittaa heidät ja estää paniikki. Kun vangit olivat sisällä, ovet lukittiin ja Zyklon B-rakeet pudotettiin erityisten aukkojen kautta katosta. Kaasu levisi kammiossa ja 20 minuutin kuluessa kaikki sisällä olleet olivat kuolleita. Vaikka seinät olivat paksut äänten vaimentamiseksi, uhrien huudot kuuluivat joskus ulkopuolelle asti. Kaasuttamisen jälkeen erityiset vangit, joita kutsuttiin Sonderkommandoksi, pakotettiin menemään kammioihin poistamaan ruumiit. Heidän täytyi raahata ruumiit ulos, poistaa kultahampaat, leikata naisilta hiukset ja viedä ruumiit krematorion uuneihin poltettaviksi. Birkenaun kaasukammiot toimivat lähes taukoamatta vuosina 1942–1944. Natsit pyrkivät jatkuvasti tekemään prosessista tehokkaamman, jotta he voisivat tappaa enemmän ihmisiä nopeammin. Vuoden 1944 lopulla, kun Neuvostoliiton joukot lähestyivät leiriä, natsit yrittivät peittää rikoksensa purkamalla kaasukammiot ja krematoriot tuhotakseen todisteet teoistaan, mutta murhien mittakaava oli niin valtava, ettei sitä voitu täysin peittää. Kaasukammioiden suunnittelu oli brutaalin tehokasta. Kaikki oli suunniteltu tekemään tappamisesta mahdollisimman nopeaa ja huomaamatonta. Vangeilla ei ollut mitään mahdollisuutta vastustaa, ja jopa ne, jotka pakotettiin työskentelemään tässä prosessissa, tiesivät todennäköisesti tulevansa itsekin surmatuiksi. Koko järjestelmä oli rakennettu epäinhimillistämään ja tuhoamaan ihmisiä teollisessa mittakaavassa, mikä teki Birkenausta todellisen kuoleman tehtaan. Kun vangit oli kaasutettu, heidän ruumiinsa siirrettiin kaasukammioista krematorioihin Sonderkommando-vankien toimesta. Nämä vangit valittiin käsin SS-vartijoiden toimesta heidän fyysisen olemuksensa ja kyvynsä kantaa raskaita taakkoja perusteella. On tärkeää huomioida, että heidät pakotettiin tekemään tämä työ kuoleman uhalla. Nämä miehet tiesivät, että heidän henkensä säästettiin vain niin kauan kuin he olivat natseille hyödyllisiä. Lopulta heidätkin tapettiin ja korvattiin uusilla vangeilla, jotka pakotettiin jatkamaan tätä kammottavaa työtä. Kuitenkin kun Sonderkommandot olivat poistaneet ruumiit kaasukammioista, he nostivat ne metallisten paareiden päälle ja kuljettivat viereisiin krematorioihin.
Siellä ruumiit työnnettiin yksinkertaisesti uuneihin. Krematorioiden uunit olivat erittäin kuumia ja polttivat ruumiit tuhkaksi lyhyessä ajassa. Sonderkommandot pakotettiin työskentelemään nopeasti, sillä poltettavia ruumiita tuli jatkuvasti lisää. Joskus krematoriot eivät kuitenkaan pystyneet käsittelemään ruumiiden määrää. Näissä tapauksissa natsit polttivat ruumiit suurissa kuopissa krematorioiden ulkopuolella. Nämä kuopat kaivettiin maahan, ruumiit heitettiin sisään ja sytytettiin palamaan. Kiireisinä päivinä tuli paloi yötä päivää ja poltetun lihan haju täytti Birkenaun ilman. Paksu savu kuopista näkyi kauas. Polttamisen jälkeen tuhkat sekä krematorioista että ulkona olevista kuopista heitettiin läheisiin lamppiin tai levitettiin leirin ympärillä oleville pelloille. Koko vankien ruumiiden hävitysprosessi suoritettiin yksinomaan Sonderkommandojen toimesta. Koska natsit pitivät tuhoamisprosessin äärimmäisen salassa, Sonderkommandot olivat harvoja, jotka tiesivät holokaustin kauheudet kokonaisuudessaan. Vaikka he olivat SS-vartijoiden tiukan valvonnan alaisia, jotkut Sonderkommandon jäsenet onnistuivat dokumentoimaan, mitä he näkivät. Näitä kertomuksia kirjoitettiin paperilappusille tai muistivihkoihin ja haudattiin leirin maahan toivossa, että ne löydettäisiin myöhemmin. Itse asiassa Sonderkommandon jäsenien Salman Gradowskin ja Leib Langfusin kirjoituksia löydettiin myöhemmin, ja ne tarjosivat arvokkaita ensikäden todistuksia joukkomurhista Auschwitz-Birkenaussa. Lisäksi Sonderkommandot olivat vastuussa vuoden 1944 syksyn kapinasta leirillä. Kapinaa valmisteltiin salassa useiden kuukausien ajan. Vangit onnistuivat salakuljettamaan pieniä määriä räjähteitä leirille naisten avulla, jotka työskentelivät läheisissä ammusvarastoissa. Lokakuun 7. päivänä 1944 Krematorium Ivedsen Sonderkommandot käynnistivät kapinan. He käyttivät salakuljetettuja räjähteitä räjäyttääkseen krematorion ja hyökkäsivät SS-vartijoiden kimppuun itse tehdyillä aseilla. Vaikka he olivat valtavasti alivoimaisia ja huonosti varusteltuja, he onnistuivat tappamaan useita vartijoita alkukaaoksen aikana. Vaikka heidän rohkeutensa oli suuri, kapina tukahdutettiin nopeasti natsien toimesta. SS-vartijat kutsuivat lisäjoukkoja ja kapinaan osallistuneet vangit joutuivat aseellisesti ylivoimaisen vastuksen eteen. Suurin osa kapinallisista tapettiin taistelussa. Kapinan seurauksena noin 450 Sonderkommandon jäsentä teloitettiin natsien toimesta. Kapinassa tuhottua krematoriota ei koskaan korjattu. Se oli pieni, mutta symbolinen voitto kuoleman tehtaan pysäyttämisessä. Sektori BI, Birkenaun Meksiko, epätoivon ja selviytymisen paikka Auschwitz-Birkenaun tuhoamisleirille tuotujen vankien määrä kasvoi niin suurella vauhdilla, että natseilla ei ollut vain tarpeeksi aikaa tappaa heitä kaikkia, vaan heillä ei myöskään ollut tarpeeksi parakkeja kaikille. Siksi kesällä 1943 leirin johto alkoi rakentaa 3. sektoria. BI-sektorin oli määrä majoittaa 60 000 vankia 182 rakennukseen, mikä oli vaativa tehtävä, vaikka käytössä oli rajattomasti orjatyövoimaa. Tammikuussa 1944 oli valmiina vain 32 parakkia, ja 35 muuta oli osittain keskeneräisiä, kun rakennustyöt yllättäen keskeytettiin. Toukokuussa leiri vastaanotti tuhansien unkarilaisten naispuolisten juutalaisvankien ryhmän. Asuntotilan puute johti leirin hirvittävään ylikansoitukseen. Parakeissa, joissa oli enintään 300 hengelle tilaa nukkua, pidettiin yli 1000 vankia. Suurin osa heistä joutui makaamaan paljaalla betonilattialla ilman kerrossänkyjä tai olkia. Tällainen tilanne johti usein tappeluihin vankien välillä siitä, kuka saisi nukkua ja kenen olisi seisottava koko yö. Elinolosuhteet BI-sektorissa olivat selvästi leirin koko alueen huonoimmat. Leirissä ei ollut perusasioita. Vangeille ei ollut keittiöitä, pesutiloja eikä käymälöitä.
He eivät olleet saaneet vankien vaatteita tai leirin huopia, ja heille annettiin nyt kaikenlaisia huopia, jotka oli kerätty karkotettujen omaisuudesta. Koska näky vangeista, jotka kulkivat leirissä huopiin kääriytyneinä, muistutti meksikolaisia alkuasukkaita, leiri sai lempinimen Meksiko. Peruspalvelujen puuttuminen tarkoitti, että hygienia B-sektorissa oli lähes mahdotonta ylläpitää. Pesu- ja käymälätilojen puuttuminen johti kauheisiin saniteettiolosuhteisiin, jotka edesauttoivat tautien leviämistä vankien keskuudessa. Koko Meksikon sektorille toimitettiin vain 1 tynnyri vettä päivässä, mikä ei riittänyt tuhansien siellä pidettyjen naisten päivittäisiin tarpeisiin. Vangit joutuivat pesemään vaatteensa lätäköissä, jos he olivat onnekkaita ja satoi. Ruoan puute oli kuitenkin luultavasti kaikista suurin ongelma, sitä oli vähän ja sen laatu oli erittäin huono. Tämä aiheutti kauhean nälän ja vangit alkoivat kääntyä toisiaan vastaan saadakseen kulhollisen keittoa, koska ruokaa ei riittänyt kaikille. Eräs leirilääkäri kuvasi, kuinka tuhoisia nämä nälän hetket olivat aina, kun SS-vartijat toivat ruokaa parakeille. Minulla oli aina eniten tekemistä ruokajaon jälkeen. Piti sitoa verisiä päitä, hoitaa murtuneita kylkiluita ja puhdistaa haavoja. Työskentelin, vaikka tiesin aivan hyvin, että se oli toivotonta, sillä seuraavana päivänä kaikki alkaisi taas alusta ja potilaat olisivat todennäköisesti samat. Nälkäkuuri yhdistettynä ankeisiin elinolosuhteisiin teki vankien terveenä pysymisestä lähes mahdotonta. Monet olivat niin heikkoja, etteivät pystyneet seisomaan jaloillaan. Muut vangit kutsuivat heitä nimellä Muselmänner. Koko Auschwitz-Birkenaun alueella oli tuhansia näitä käveleviä ruumiita, mutta Meksiko oli täynnä heitä. Erään selviytyjän kuvaus Muselmannista oli seuraava: nahka ja luukasa kuihtunut ihminen, joka tuskin pystyi raahautumaan eteenpäin tahdon ja voiman puutteessa. Henkilö, jonka nenästä valui limaa suuhun ja leualle, likainen, rievuissa kulkeva ja usein täysin täynnä täitä, kärsien kovasta ripulista, joka sotki alusvaatteet. Henkilö, jonka silmät olivat uponneet tai pullottivat, todellinen kuva kurjuudesta, heikkoudesta, toivottomuudesta ja kauhusta. BI-sektori suljettiin lopulta lokakuussa 1944 ja jäljellä olevat vangit siirrettiin junalla Crossrosenin keskitysleirille. BI-sektorin sulkeminen merkitsi yhden Birkenaun ankarimman elinympäristön loppua. Valitettavasti monille vangeille kärsimys jatkui muilla leireillä. Auschwitz-Trettame-Monowitz, julman orjatyön ja kärsimyksen leiri pääleirien Auschwitzin ja Birkenaun, lisäksi kokonaisuuteen kuului sarja alaleirejä, jotka kuuluivat keskushallinnon alaisuuteen. Nämä alaleirit olivat pääosin niin sanottuja työleirejä, jotka rakennettiin tarjoamaan ilmaista työvoimaa lähistöllä sijaitseville tehtaille ja tukemaan Saksan sotateollisuutta. Useimmissa näistä leireistä oli 200 1050 vankia, poikkeuksena Monowitz, Auschwitzin suurin alaleiri, jossa oli yli 10 000 vankia. Kokonsa ja merkityksensä vuoksi sitä kutsuttiin Auschwitz III-leiriksi. Monowitz rakennettiin lokakuussa 1922 tukemaan läheisen IG Farben yhtiön toimintaa synteettisen kumin nimeltään Buna valmistuksessa. Leiri ja tehdas sijaitsivat Monowicen kylän lähellä 4 mailin päässä Auschwitzista alueella, joka oli rikas luonnonvaroista kuten hiilestä, kalkista, suolasta ja vedestä, tehden siitä ihanteellinen paikan synteettisten materiaalien valmistukselle. Ennen leirin rakentamista vangit joutuivat kävelemään leiriltä työpaikoilleen tehtaalle. Vaikka tehdas virallisesti kirjoitti palkkakuitteja työntekijöille, vangit eivät saaneet lanttiakaan tästä rahasta. Kaikki palkat menivät SS:lle. Huolimatta hieman paremmista oloista kuin Auschwitzin muissa osissa, elämä Monowitzissa oli silti julmaa. Vankeja pahoinpideltiin ja teloitettiin säännöllisesti, jos he eivät kyenneet työskentelemään. Ne, jotka sairastuivat liian pahoin, lähetettiin takaisin pääleireille tapettaviksi.
Vangin keskimääräinen elinikä Monowitsissa oli vain 3-4 kuukautta, hieman pidempi kuin läheisissä kaivoksissa, joissa se oli vain 1 kuukausi. Työtehon parantamiseksi SS perusti työkasvatusleirin opettamaan vankeja työskentelemään tehokkaammin. Nämä toimenpiteet eivät kuitenkaan juuri lisänneet tuottavuutta, koska vangit olivat aliravittuja ja uupuneita. Vaikka työvoima oli pakkotyövoimaa, tehdas ei silti toiminut odotetulla tasolla. Monowits jatkoi toimintaansa sodan loppuvaiheisiin asti. Marraskuussa 1943 siitä tuli Saksan 3. suurin synteettisen kumin ja polttoaineen tuotantolaitos. Se sai oman komentorakenteensa erillään pääleiristä. Uusi komendantti, SS-upseeri, valvoi henkilöstöä, joka hallitsi 11 000 vankia, jotka asuivat 60 parakissa. Leirillä oli myös 9 muuta pienempää alaleiriä sen alaisuudessa. Tärkeän sotateollisen merkityksensä vuoksi IG Farbenin tilat Monowitsissa joutuivat toukokuusta 14 alkaen liittoutuneiden pommitusten kohteeksi. Hyökkäykset lisääntyivät ajan myötä. Suuret ilmaiskut elokuussa ja joulukuussa 1944 aiheuttivat vakavia vaurioita tehtaalle, mutta johtivat myös noin 120 vangin kuolemaan. Tästä huolimatta leiri pysyi toiminnassa 18. tammikuuta 1945 asti, jolloin työkykyiset vangit pakotettiin marssimaan Gliwiceen. Sieltä heidät kuljetettiin junalla Saksaan. Ne, jotka olivat liian sairaita liikkumaan, jätettiin jälkeen ja vapautettiin lopulta liittoutuneiden joukkojen toimesta. Kun natsit nousivat valtaan vuonna 1933, maailma ei vielä tiennyt millainen pahuus oli nousemassa. Saksa oli Hitlerin mukaan noussut takaisin jaloilleen ja oli palauttamassa ylpeytensä ja entisen loistonsa. Uusi aikakausi oli alkamassa. Aikakausi, jossa Saksasta tulisi ylevien miesten ja naisten yhteiskunta. Mutta tässä uudessa, täydellisessä yhteiskunnassa ei ollut tilaa kaikille. Ei niille, joita pidettiin alempiarvoisina ylivertaiseen arjalaiseen rotuun nähden. Ei slaaveille, ei romaneille eikä juutalaisille. Erityisesti ei juutalaisille. Satojen vuosien ajan juutalaiset Euroopassa olivat kohdanneet syrjintää, ennakkoluuloja ja väkivaltaa. Kun maailma siirtyi 1900-luvulle, tämä vihamielisyys sai poliittisia muotoja, jotka loivat uskomuksen, että juutalaiset olivat uhka yhteiskunnalle. Kuitenkin vasta natsit tekivät näistä ideoista virallista politiikkaa. Mein Kampfissa, natsien raamatussa, Adolf Hitler syytti juutalaisia monista Saksan ongelmista. Hän syytti juutalaisia maan tappiosta ensimmäisessä maailmansodassa, talousvaikeuksista ja kommunismin leviämisestä. Hitlerin ja hänen ajatteluaan seuranneiden mielestä juutalaiset olivat vaarallinen rotu, joka täytyi poistaa yhteiskunnasta. Natsit kutsuivat tätä juutalaiskysymykseksi ja pitivät sitä ongelmana, johon piti löytää ratkaisu. Jo vuonna 1933 Saksan juutalaiset alkoivat tuntea, etteivät he olleet enää tervetulleita maassa, jossa he olivat asuneet sukupolvien ajan. Vuoden 1935 Nürnbergin lait muuttivat nämä pelot todeksi, kun kaikilta juutalaisilta riistettiin kansalaisuus ja heidät alennettiin alamaisiksi ilman täysiä laillisia oikeuksia. Mutta tämä oli vasta alkua. Kun natsien sotakone alkoi marssia Euroopan halki, esiin nousivat suunnitelmat pakottaa kaikki juutalaiset pois mantereelta. Aluksi natsit harkitsivat juutalaisten lähettämistä esimerkiksi Madagaskariin Afrikassa. SS:n johtajalla Heinrich Himmlerillä oli suunnitelmia jakaa Puola 2 osaan. Saksalaiset asuisivat lännessä ja juutalaiset sullottaisiin kaupunkien ahtaisiin gettoihin. Mutta sodan jatkuessa natsit alkoivat käyttää brutaalimpia menetelmiä ja he alkoivat kerätä juutalaisia joukkoteloituksia varten. Kuitenkin ampumiset vaikuttivat sotilaisiin raskaasti, tekivät heidät hermostuneiksi ja traumatisoivat heitä. Siksi syyskuuhun 1941 mennessä natsit alkoivat etsiä uutta tapaa tappaa suuria määriä ihmisiä. Yksi keskeinen hetki
juutalaiskysymyksen ratkaisussa oli Wannseen kokous, joka pidettiin 20. tammikuuta 1922 Berliinin lähellä sijaitsevalla järvellä. Kokouksessa natsien korkeimmat virkamiehet keskustelivat lopullisesta ratkaisusta, suunnitelmasta hävittää kaikki juutalaiset. He sopivat, että juutalaisia ei enää siirrettäisi itään, vaan heidät murhattaisiin. Kokouksessa määriteltiin, kuka laskettaisiin juutalaiseksi, ja kehitettiin tehokkaimmat tavat toteuttaa joukkomurha laajassa mittakaavassa. Tämän seurauksena keskitysleirit muutettiin kuolemanleireiksi. Juutalaisia kaikkialta miehitetyistä Euroopan maista kuljetettiin täpötäysissä junissa leireille, kuten Belzec, Sobibor, Treblinka, Majdanek ja ehkä kaikkein hirvittävin kuolemanleiri Auschwitz. Niille, jotka eivät tiedä, Auschwitzin kuolemanleiri rakennettiin miehitetyn Puolan kaupunkiin, joka kantoi samaa nimeä. Puolalaisten Oświęcim-nimeä käyttämä kaupunki oli yksi Puolan vanhimmista linnoituskaupungeista. Ensimmäisen kerran se mainittiin vuonna 1178, ja se oli rajakaupunki puolalaisten ja saksalaisten välillä, mikä teki siitä tärkeän kauppakeskuksen. Kun kaupunki liitettiin pyhään saksalais-roomalaiseen keisarikuntaan vuonna 1348, sen nimeksi tuli saksalaistettu Auschwitz. Vuosisatojen myrskyisän historian aikana kaupunki vaihtoi hallitsijaa useaan otteeseen, kunnes vuonna 1772 se liitettiin Habsburgien valtakuntaan. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen kaupungista tuli osa itsenäistä Puolan valtiota. Oświęcimille oli ominaista sen suuri juutalaisväestö, joka oli yksi alueen suurimmista. Keskiaikaan saakka menestyvien kauppareittien vetämät juutalaiset saapuivat Oświęcimiin. Toisin kuin monissa muissa Euroopan kaupungeissa, juutalaisia ei pakotettu asumaan getossa, eikä heitä sortanut mikään virallinen valta. Päinvastoin juutalaisyhteisö kasvoi ja vaurastui, ja monista sen jäsenistä tuli menestyviä liikemiehiä. 1800-luvun loppuun mennessä kaupungin juutalaisväestö oli lähes yhtä suuri kuin katolilaisten, ja juutalaisilla oli merkittävä rooli kaupungin taloudessa. Sitten tulivat natsit. 1. syyskuuta 1939 Saksa hyökkäsi Puolaan ja Oświęcim miehitettiin pian. Kaupungin nimeksi vaihdettiin Auschwitz ja se liitettiin Saksan valtakuntaan. Alun perin Auschwitz oli vain pieni paikkakunta, eikä sillä ollut merkittävää roolia natsien suunnitelmissa. Tämä muuttui vuonna 1941, kun IG Farbenin tehdas rakennettiin. Äkkiä Auschwitzista tuli natseille tärkeä mallikaupunki idän hallinnalle. Kaupunki nähtiin ihanteellisena esimerkkinä siitä, kuinka natsit voisivat yhdistää teollisen kasvun rotupolitiikkaansa. Juutalaiset ja puolalaiset karkotettiin kaupungista saksalaisten tieltä. Huhtikuussa 1941 juutalaiset karkotettiin Auschwitzista viikossa. Kaupunkiin yli 700 vuotta kuulunut juutalaisyhteisö tuhottiin. Heidän kotinsa lukittiin ja jätettiin tyhjiksi tulevia saksalaisia asukkaita varten. Natsit tarjosivat taloudellisia kannustimia houkutellakseen saksalaisia muuttamaan Auschwitziin. IG Farbenin tehdas liittyi kiinteästi kaupungin kehittämiseen. Yritys maksoi uusien talojen rakentamisesta ja paransi kaupungin infrastruktuuria. He halusivat tehdä kaupungista modernin, mukavan paikan saksalaisille työntekijöille ja heidän perheilleen. Suunnitelmissa oli rakentaa nykyaikainen kaupunki julkisilla rakennuksilla, leveillä teillä ja viheralueilla. Pääarkkitehti Hans Stossberg sai tehtäväkseen suunnitella Auschwitz uudelleen. Hän suunnitteli uusia kaupunginosia kouluineen, puistoineen ja urheilutiloineen. Nämä suunnitelmat houkuttelivat monia saksalaisia perheitä muuttamaan Auschwitziin ja hyötymään kaikista sen tarjoamista mahdollisuuksista. Kuitenkin harva tiesi, että vain muutaman kilometrin päässä tästä maanpäällisestä paratiisista natsit rakensivat aivan toisenlaista asutusta. Vuoden 1939 lopulla Auschwitz kiinnitti SS:n huomion,
kun etsittiin sopivaa paikkaa keskitysleirille Schlesiassa. SS-Oberführer Richard Glücks, keskitysleirien tarkastaja, suositteli Auschwitziin hylättyä tykistökasarmia, jossa oli 14 yksikerroksista ja 6 kaksikerroksista parakkirakennusta rivissä paraatikentän ympärillä. Se osoittautui täydelliseksi paikaksi natsien julmalle leirille. Kun Heinrich Himmler hyväksyi leirin perustamisen, komendantiksi nimitetylle Rudolf Hössille annettiin 2 miljoonan Reichsmarkin budjetti leirin rakentamiseen 10 000 vangille. Läheisillä alueilla asuvat perheet häädettiin kodeistaan ja noin 1200 työtöntä puolalaista karkotettiin. Paikalliset juutalaiset pakotettiin keräämään puisia paaluja ja piikkilankaa leirin suojaamiseksi. Toukokuussa 1940 tuotiin ensimmäiset 30 vankia, saksalaisia rikollisia, jotka määrättiin valvomaan pian saapuvia puolalaisia vankeja. Kesäkuussa 1940 leiri aloitti virallisesti toimintansa, kun ensimmäinen puolalaisista poliittisista vangeista koostunut ryhmä saapui. Heidät sijoitettiin heitä varten valmistettuihin parakkeihin. Kesän 1940 loppuun mennessä Auschwitz oli täydessä toiminnassa oleva vankileiri. Se kasvoi tulevina vuosina majoittamaan 30 000 vankia ja siitä tuli brutaalin pakkotyön paikka. Vangit, jotka rakensivat oman vankilansa, kärsivät ankarissa oloissa ilman huolenpitoa tai inhimillisyyttä. Kesäkuussa 1941 sota Neuvostoliittoa vastaan alkoi ja saksalaiset kohtasivat uuden ongelman, minne sijoittaa satoja tuhansia neuvostoliittolaisia sotavankeja. Jo syyskuuhun mennessä SS:n oli määrä ottaa vastaan 100 000 upseeria ja poliittista komissaaria. 26. syyskuuta Himmler määräsi keskusrakennustoimiston päällikön Hans Kammlerin ilmoittamaan Rudolf Hössille, että Auschwitziin oli rakennettava uusi suurleiri neuvostovankeja varten. Uuden leirin paikaksi valittiin Birkenaun kylän lähellä oleva alue Auschwitzin länsipuolella, jonka puolalaiset tunsivat nimellä Brzezinka. Höss sai 8,9 miljoonaa Reichsmarkin budjetin karanteenialueen rakentamiseksi 17 000 uudelle vangille ja läpikulkuleirin 80 000 vangille, jotka odottivat siirtoa valtakuntaan. Tällöin ei vielä puhuttu kaasukammioista tai krematorioista, mutta tilanne oli muuttumassa nopeasti. Pahamaineisen Wannseen konferenssin jälkeen tammikuussa 1922 ja lopullisen ratkaisun käyttöönoton myötä tehtiin päätös muuttaa Auschwitz-Birkenaun kompleksi Euroopan juutalaisten tuhoamiskeskukseksi. 15. helmikuuta 1942 saapui ensimmäinen juutalaisten kuljetus Auschwitziin. Ensimmäiset kaasutetut vangit tapettiin Auschwitzin krematoriossa, mutta pian rakennettiin uusia kaasukammioita Birkenaun leiriin. Ajan myötä Birkenaun kaasukammioihin lähetettyjen juutalaisten määrä kasvoi. Kaasukammiot eivät pystyneet käsittelemään uhrien määrää, joten syksyllä 1922 päätettiin laajentaa Birkenaun leiriä majoittamaan 200 000 vankia. Kompleksista tuli todellinen kuolemantehdas. Auschwitzin loppu, vapautus ja kauhun jälkiseuraukset. Heinäkuussa 1944 puna-armeijan panssarivaunut vyöryivät Puolan halki lähestyen Auschwitzia ja pakottaen natsit harkitsemaan leirin sulkemista ja todisteiden piilottamista heidän hirvittävästä projektistaan. Leirin johto alkoi siirtää vankeja ja materiaaleja muihin leireihin Saksassa. Kesän loppuun mennessä noin puolet Auschwitzin 155 000 vangista oli siirretty länteen leireille, kuten Buchenwaldiin ja Dachauhun. Kuitenkin, vaikka leiriä alettiin purkaa, sen toiminta jatkui edelleen. Kaasutukset jatkuivat marraskuuhun 1944 asti, jolloin ne lakkautettiin. SS-vartijat tuhosivat kaasukammiot ja krematoriot, mutta vasta sen jälkeen, kun olivat polttaneet kaikki ruumiit, minkä kykenivät.
Tammikuussa 1945 neuvostojoukot olivat Auschwitzin porteilla, joten SS päätti evakuoida leirin. Tammikuun 17. päivänä noin 58 000 jäljellä olevaa vankia Auschwitz-Birkenausta ja sen alaleireiltä määrättiin marssimaan lumisen Slesian halki. Leirielämän uuvuttamina monet vangit olivat liian heikkoja kävelemään. Kaikki heidät vartijat tappoivat ja jättivät tien varrelle niin kutsutulle kuolemanmarssille. Sillä aikaa kun vankeja siirrettiin, natsit polttivat kaikki asiakirjat, jotka olisivat voineet paljastaa, mitä Auschwitzissa oli tapahtunut. He halusivat varmistaa, ettei kukaan saisi tietää murhista. He veivät koneet ja muun kaluston toisiin leireihin. Josef Mengele, jolta puuttui enää ihmisainesta kokeisiinsa, otti kaikki tutkimuksensa ja poistui leiriltä. Tammikuun 20. päivänä SS räjäytti krematorioiden jäänteet. He poistuivat leiriltä tammikuun 27. päivänä juuri ennen puna-armeijan saapumista. Neuvostosotilaat järkyttyivät näkemistään kohtauksista, noin 600 hautaamatonta ruumista ja 7000 eloon jäänyttä käveleviä ruumiita. Varastoista he löysivät 370 000 miesten pukua, 837 000 naisten takkia, valtavan määrän lasten vaatteita sekä 44 000 paria kenkiä. He löysivät myös 7,7 tonnia ihmisiltä leikattua hiusta. Kyseessä oli karmiva todiste natsien organisoimasta ja järjestelmällisestä kidutuksesta ja joukkomurhista yhdessä heidän pelottavimmista kuolemantehtaistaan Auschwitzin tuhoamisleirillä.